Heippa! Nyt on ollut tosiaan vähän hiljasta vlogin puolella, mutta sen takia mä ajattelinkin tehdä nyt pitkästä aikaa tällaisen videopostauksen teille. Saatte vähän kuulla taas mun ääntäkin välillä ja... Joo. Halusin vaan tulla sanoa moikka, että ei mulla mitään ihmeellistä. Ei ollut mitään ihmeellistä oikeastaan, että... Koulut alkaa ensi tiistaina, tai teillä jollain on saattanut alkaa jo. Eilen, oliks se? Joo, eilen. Mut tosiaan mulla on vielä viikko aikaa, ja se on oikeastaan hyvä, koska mä en tehnyt vielä mitään. Siis mun pitää tilata vielä kaikkia kirjoja ja kaikkia muitakin koulujuttuja, mitä mä en todellakaan ole vielä lähtenyt tekemään. Ja ensi perjantaina, mä oon kertonutkin tästä jo, mut siis aloitan tankotanssin uudestaan ja mä odotan sitä tosi paljon. Mä tykkään siitä tosi paljon ja sit vielä kun saa, tai niinku pääsee ottamaan siskon mukaan ja sit näyttää vähän saanalle, että millaista se on ja kuin kivaa ja sellaista voi olla. Et silleen. Ja sit toinen asia, mitä mä oon myös kertonutkin jo, maininnut, ehkä mä teen siitä varmaan vielä paremmin postauksen, kun mä saan enemmän tietoa ja tällaisia asioista, mutta ensi kesänä mä muutan siis Espanjaan. Menen vuodeksi sinne vaihto-oppilaaksi. Ja siis niinku perusideahan on se, että asun jossain toisessa perheessä. Ja sit niinku opiskelen ja koitan elää mahdollisimman samanlaista elämää kuin kaikki muutkin espanjalaiset siellä ja sit sellaista, että siitä mä uskon, että siitä tulee tosi kivaa. Mä odotan sitäkin niin tosi paljon. Ja ei musta ollut varmaan muuta. Että mä tosiaan heräsin just vähän aikaa sitten, ajattelin mennä syömään kohta ja tästä näette muuten nämä mun hiuksetkin nyt vielä paremmin. Ellei kuvista ole jo näkynyt, elikkä ei oo enää ruskeita hiuksia, että ja nää punaiset tulee kyllä pysymään nyt varmaan aika kauan. Mä tykkään näistä tosi paljon ja en mä tiedä, jotenkin oli vaan niin kyllästynyt niihin ruskeisiin hiukset. Halusin jotain vaihtelua ja punainen, se on kuitenkin sellainen, että no totta kai monella ihmisellä on punaiset hiukset, mutta kuitenkin sellainen niinku erikoinen, sellainen väri, mikä niinku huomataan heti. Ja niin. Mut mä tykkään niitä näistä tosi paljon. Tosiaan tällä hetkellä mä en tykkää, koska mä heräsin just niin kuin mä sanoin, mä en tehnyt näille mitään ja tosiaan tästä nyt näkyy, no ei näy kunnolla, koska mä yritin näitä harjata vähän, mutta et ne tosiaan menee aika paljon luonnonkiharalle. Nyt ne ei tosiaan oo paljon, mutta joo. Ja niin. Mitä vielä? Tosiaan sit kun koulut alkaa, niin tietenkin rupeaa, tai ainakin toivottavasti rupeaa taas blogi heräämään enemmän eloon. Kun esimerkiksi nyt kesällä, kun en oikein jaksanut panostaa yhtään mihinkään, ei myöskään pukeutumiseen, mä oon varmaan joka päivä tämän paineen kanssa. Tällainen mukava päälle ja sitten vaan jotkut shortsit ja ei oikein mitään ihmeellistä, mutta sekin varmaan sitten muuttuu, kun koulut alkaa jaksaa lähteä johonkin ja pääsee niinku takas siihen perusrytmiin mukaan ja silleen. Mut joo, ei mun varmaan tähän hätää ollut mitään enempää ja niin. Kuitenkin nyt ajattelin tehdä näitä videopostauksia, tai niinku ainakin itselleni lupasin, tai olin tavoitteeksi, että tekisin näitä nyt enemmän. Koska näitä tosiaan tää on ehkä tyyliin toinen tai kolmas jopa mun tän koko blogin aikana ja tää blogi on tosiaan ollut jo yli puoli vuotta pystyssä, niin vähän on parantamisen varaa ja mä haluankin tehdä näitä enemmän, mutta ehkä sitten kun tulee enemmän jotain niinku mistä kertoo ja enemmän juttua, niin sit varmaan tulee enemmän näitä, mutta joo. Ei mun nyt sit ollut mitään muuta ja teillä on vielä lomaa, niin nauttikaa lomasta, niin kuin minä viimeisistä päivistä ja ne kenellä on koulu, niin heippa!